The digital heat plant can deliver CO2 neutral waste heat to your district energy grid. We transfer the heat from inside our digital heat plant where we have integrated heat exchangers. Basically what we do is that we use electricity in our computer servers, and then we recover the heat produced by the servers in a water glycol loop that is then transferring the heat in our built-in heat exchangers to your system. Our digital heat plant can almost be considered like an electrical boiler. So when we use 1 megawatt of electricity, we convert that to almost 1 megawatt of heat. From the digital heat plant, we can deliver a delta T of up to 35 degrees with a maximum output temperature of 85 degrees. Our digital heat plant is a scalable system. So one digital heat plant can deliver 1.75 megawatt of heat. And depending on your base load, we typically design and size our data center to suit your needs. The space we need for one digital heat plant is around 600 square meters. There is no capex cost involved for our partners. So we at OnZero, we take the costs for our hardware, the transformers, the electrical connection, and also preparation of the plot, for example. What you as our partner will pay for is the heat that we deliver, so the megawatt hours. OnZeron henkilöstön apu hankkeen aikana, hankkeen päätöksentekovaiheessa, heidän järjestelmän sopivuuden analysointi oli todella iso apu. He analysoi meidän järjestelmän ja pystyivät antamaan meille sopivan, ei-sitovan tarjouksen. DHP-yksiköiden liittäminen meidän kaukolämpöjärjestelmään ja meidän voimalaitokseen oli helppoa. Ja meillä on täysi ohjausmahdollisuus siihen, että miten paljon lämpöä verkkoon otetaan. Kannustaisin muita kaukolämpöyhtiöitä ottamaan yhteyttä OnZeroon ja kuuntelemaan, mitä heillä on tarjota. He voi tehdä selvityksen ja analysoida teidän järjestelmää ja antaa teille ei-sitovan tarjouksen. OnZeron ratkaisu auttaa pitkän aikavälin strategisten tavoitteiden toteuttamisessa ja yleensäkin muutoksessa kohti vihreämpää ja sähköistyvää lämmitystä.